Joo, kello on 2 yli ja meillä on napakka aikataulu, niin ehkä on hyvä, että aloitetaan suoraan. Ja hyvää perjantai-iltapäivää ja tervetuloa koko kohti koulutusta hankkeen webinaariin. Ja meillä on tänään tarkoitus, että minä lyhyesti esittelen pikkusen yleistä tästä hankkeesta alkuun ja sitten mennään meidän niin kuin pääsisältöön, eli kokemuksiin tämmöisen verkkokurssin toteutuksesta, vähän pedagogiikkaa alkuun ja sitten interaktiivisista tehtävistä ja ihan käytännön toteutuspuolestakin. Ja mä olen Nea Similä Lab-ammattikorkeakoulusta ja olen ollut nyt oikeastaan niin kuin puolivälistä hanketta sitten Läpin osalta tässä projektipäällikkönä. Ja koko kohti koulutusta hankkeessa niin meidän niin kuin konkreettisena tavoitteena oli tämmöinen itsenäisesti opiskeltavan verkkokurssin tekeminen, jolla on mahdollista sitten kerrata matemaattisia aineita. Ja kohderyhmänä oli tämmöiset hieman heikommassa kouluttautumisasemassa olleet henkilöt. Ja parisen vuotta tässä on sitten hanketta toteutettu ja nyt ollaan ihan loppusuoralla. Ja meillä on ollut tiivis yhteistyö tässä Läpin ja XAMKin ja Oulun ammattikorkeakoulun kanssa. Ja toki meidän kohdealueena alun perin oli Etelä-Karjala, Kymenlaakso, Pohjois-Pohjanmaa, mutta koska kyseessä on ollut verkkokurssi, niin meidän alue on laajentunut oikeastaan sitten ihan kattamaan koko Suomea. Ja tämän kurssin niin kuin taustalla nämä tavoitteet oli, että miten pystyttäisiin niin kuin matemaattisen osaamisen tasoa ja mahdollisuuksia hakeutua ammatilliseen jatko-opintoihin niin tukemaan paremmin ja miten voitaisiin löytää niin kuin erilaisia parempia toimintamalleja tämän oppimisen tukemiseksi ja sitten miten niin kuin verkkokurssilla voitaisiin sitten hyödyntää ja parantaa tätä niin kuin itseohjautuvuutta ja itsesäätelyä ja miten voitaisiin niin kuin tukea sitä opiskelun motivaatiotakin siellä itsenäisellä verkkokurssilla. Ja tosiaan tämmöinen kurssi toteutettiin ja siitä useampi pilotti on tehty tämän hankkeen aikana. Kurssi on 3 opintopistettä sisältäen osiot opiskelutaidosta, matematiikan perusteista ja sitten on tämmöinen valinnainen osio, mistä voi sitten valita itseään eniten kiinnostavan ammattialakohtaisen matematiikan. Ja nyt sitten hankkeen päätyttyä, niin tämä kurssi on löydettävissä esimerkiksi tuolta opin.fi-verkkosivulta ihan nimellä koko kohti koulutusta. Toki tämä löytyy myöskin Lab-ammattikorkeakoulun avoimen AMK-tarjonnasta, mutta tämä opin.fi on tämä uusi valtakunnallinen verkkosivusto, mistä löytyy sitten kaikki avoimen tarjonta. Ja me tässä matkan varrella sitten tuotettiin paljon erilaista digitaalista materiaalia. Ei ole tarkoitus tässä käydä näitä sen tarkemmin läpi, mutta kurssilla hyödynnettiin sitten tämmöistä GeoGebra-kirjojen tekomahdollisuutta ja täältä GeoGebra-palvelimelta löytyy meidän hankkeen tekemät GeoGebra-kirjat liittyen yleismatematiikkaan ja sitten näihin alakohtaisiin matematiikkoihin. Ja myöskin, jos jollain on intressiä tutustua lisää meidän hankkeessa tehtyihin asioihin ja saavutettuihin tuloksiin, niin meillä on lukuisa määrä julkaisuja, konferenssiartikkeleita, lehtiartikkeleita, blogeja,
josta saa sitten lisätietoa. Ja mä voin laittaa kaikille mukana oleville niin sitten tämän tilaisuuden jälkeen niin tämän esitysmateriaalin tulemaan sähköpostilla, niin saatte näitä linkkejä sitten helpommin käyttöön. Ja videomateriaalia tuotettiin oppimisen tueksi myöskin paljon, ja meillä on oma YouTube-kanava, jota sitten tuolla loppuvaiheessa näytetään vähän tarkemmin. Ja tosiaan meidän kurssi on sitten tehty täysin kaksikieliseksi, eli on sekä suomen että englannin kieli, jotta saavutettavuus on parempi. Mutta tässä lyhykäisesti hankkeesta nyt voitaisiin siirtyä itse tähän asiaan, ja Päivi meiltä Läpistä voisi jatkaa sitten pedagogisten asioiden parissa. Kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolesta. Eli olin tässä hankkeessa eräänlaisena oppimispsykologisten asioiden asiantuntijana siinä määrin, kun nyt tietotaito riitti, mutta joka tapauksessa. Ja ne voisi varmaan vaihtaa seuraavan sivun nyt. Eli kun me lähdettiin tätä kurssia suunnittelemaan, niin meillähän oli paljon avoimia kysymyksiä. Ja yksi suurempi on tämä verkkokurssien suuret keskeyttämisprosentit. Ja asiaa tutkittaessa niin suurimmat syyt, miksi verkkokursseja keskeytetään, on kurssien tekniset ongelmat ja kurssien sekavuus. Ja nämä oli asiat, mihin meidän oli pakko keskittyä. Sitten kun me mietitään myöskin tätä meidän kohderyhmää, niin meillä ei ole minkäännäköistä tietotaitoa, että mitkä on heidän digitaaliset taidot. Eli kuinka hyvin he pystyvät tämmöisessä verkko-opiskelualustalla toimimaan. Osalla voi olla hyvinkin pitkä aika siitä, että he ovat viimeksi opiskelleet. Eli pelkästään jo se opiskelun kynnys voi olla hyvin suuri. Ja siellä voi olla myöskin niitä, että on niin kuin motivaatiota, mutta se itseluottamus siihen, että pystyy tätä tekemään, niin on aika heikko. Eli nämä oli ne, minkä kanssa me kamppailtiin, mutta sitten sen lisäksi mehän ei tavoiteltu pelkästään tekniikasta kiinnostuneita henkilöitä, vaan me pyrittiin tarjoamaan kurssi, joka sopii kaikille. Ja jos me oltaisiin tehty semmoinen kurssi, missä olisi ollut kaikille meidän mielestä tärkeät asiat, niin kuin esimerkiksi fysiikka, ja tänne tulee henkilö, joka on kiinnostunut vaikkapa matkailusta, niin se tuskin olisi hänen motivaatiotaan parantanut. Ja sen takia tuolla toi ammatillinen osuus on jaettu eri alueisiin, jotta opiskelija voi valita sen hänelle mieluisimman, jolloin mahdollisesti hänen semmoinen ammatti-identiteetti, minä-pystyvyys myöskin samalla paranee. Se ei poissulkenut sitä, etteikö he voineet tutustua myös muiden ammattialojen tehtäviin, mutta ajatus oli se, että he tekevät yhden paketin hyväksytysti. Ja sitten yksi, mikä on, niin sosiaalinen tukiverkosto. Jos meillä on tavallinen tai lähiopetusryhmä, niin se opiskelija pystyy ottamaan sen tukiverkoston niistä kanssaopiskelijakavereistaan. Mutta itsenäisesti opiskeltavalla verkkokurssi se ei ole mahdollista. Eli kun he tekevät sitä omaa aikaa, milloin huvittaa, niin he ei välttämättä saa niitä kontakteja. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että se tuki tulee siitä heidän lähiympäristöstään. Ja nyt kun me mennään takaisin miettimään kohderyhmää, työttömät, koulupudokkaat, maahanmuuttajat, niin onko heidän lähipiirissään sellaisia henkilöitä, joilla on kokemusta verkkokurssista, itsenäisesti opiskeltavasta vielä, että he pystyisivät sitä
tukea antamaan. Eli meidän pitää jotenkin saada se sosiaalinen tuki myöskin tälle kurssille. Ja ei nyt vähäisimpänä eikä sitten viimeisenä, mutta pitäähän tämä nyt pedagogisestikin olla järkevä. Ja nyt, jos Nea vaihtaa taas kalvoa, niin tässä on meidän teoreettinen viitekehys. Kiitokset Jarkolle. Hän löysi tämmöisen De Bruynin ja Lehmannin 2010 kirjoittaman artikkelin, mikä käsitteli autenttisuutta ja itseohjautuvuutta ammattiopistotasoisessa koulutuksessa. Ja sieltä me hyödynnettiin sitä löyhästi, koska meillä nyt oli kumminkin verkkokurssi, mutta ne tärkeimmät osat oli nämä 3. Eli tämä osaamisen viitekehys, mikä tässä on, niin se viittaa niihin tietoihin ja taitoihin, mitkä sillä opiskelijalla on tullessaan kurssille. Niillä on kaikilla jonkinnäköinen ammatti-identiteetti, ammatillista osaamista. Me ei mennä siihen, että onko se hyvä vai huono, vaan siihen, että sitä on. Ihan samalla tavalla. Ne on jokainen joskus opiskellut matematiikkaa. Niillä on jotain tietoa ja taitoa. Niillä on kokemusta opiskelusta. Ja nämä 2 viimeistä me testattiin. Eli he teki alkutestin matematiikan taidoista. He tekivät tämmöisen itseohjautuvuusvalmiustestin. Ja sen testin perusteella he sai palautetta, eli he sai vinkkejä, mitä asioita heidän pitäisi huomioida, kun he suunnittelevat tämmöistä itsenäistä opiskelua. Ja palaute oli sitä yksityiskohtaisempaa, mitä heikommat pisteet opiskelija oli siitä osiosta saaneet. Ja tämä katkoviivotettu alue on se, missä me sitten toimittiin. Ja toiveena oli, että tämän kurssin jälkeen heillä olisi nämä itseohjautuvuustaidot parantuneet. Eli he olisivat saisivat sellaisen tunteen, että hei, että minä hallitsen tämän, minä nyt tiedän, mitä minun pitää huomioida ja minä pystyn tätä tekemään. Me haluttiin myöskin, että heidän matemaattiset taidot olisi parantuneet ja tämä toteutui. Eli kaikki, jotka kurssin suoritti, niin heidän matemaattisissa taidoissaan oli tilastollisesti ihan merkitsevä ero. Eli sitä tapahtui. Mutta me haluttiin myöskin, että he hyödyntäisivät tätä vähän reflektioon, eli mitä he teki hyvin, mitä he teki huonosti, mutta myöskin sitä, että kun he tuli jollakin perusajatuksella, että haluan nyt vaikkapa matkailuun, että olisiko käynyt niin kivasti, että he olisi ollut kiinnostuneitakin vaikkapa teknologiasta. Eli jonkinnäköistä siitä, että mitä he oikeasti haluaa sitten tehdä. Eihän me tätä millään tavalla testattu, mutta annettiin vähän viitteitä. Mutta se, että tämä verkkokurssi myöskin tavallaan antaisi sitä tukea, että hei, mä voin lähteä kouluun, mä voin jatkaa opiskelua, oli se taso mikä tahansa. Ja kyllä ihan ehdottomasti yksi parhaimpia oli se, kun eräs laittoi tuossa joulun alla, että nyt mä tiedän, että mä voin selviytyä niistä verkko-opinnoista, mitkä hänellä alkaa. Seuraava. Ja tässä on tämä meidän pedagoginen malli. Eli siellä oli tehtäväpaketteja kaikkiin aiheisiin, useampiakin. Ja nyt siellä sitten näihin aiheisiin liittyy, siellä on luettavaa GeoGebra, eli se on interaktiivista materiaalia. Siellä on opetusvideoita. Nämä ei ole toisensa pois sulkevia, vaan nämä on täydentäviä. Eli näitä pystyy opetusvideoita katsomaan etukäteen, näitä pystyy katsomaan etukäteen. Osa opetusvideoista on myöskin sitten linkitetty tänne tehtävän paketin alkuun info-osioon. Eli pystyy katsomaan just ennen kuin aloittaa tekemään. Ja sitten kun hän aloitti sitä tehtävää tekemään,
niin hän saa koko ajan interaktiivista palautetta. Se voi olla palautetta siitä, että onko siinä tehtävässä mahdollisesti virhe, onko hän ajatellut asiaa väärin, jos on tämmöinen interaktiivinen tehtävä. Mutta joka tapauksessa hän sai palautetta niin, että hän pystyi sitä tehtävää korjaamaan jo ennen kuin hän tarkisti sen. Eli saataisiin semmoinen niin kuin, turvallisen oppimisen tunne. Ja sitten kun hän oli sitä mieltä, että tehtävä on oikein, niin se tarkistetaan, jos se on väärin. Hänelle annetaan vielä mahdollisuus korjata. Eli kaikkihan me tehdään virheitä ja yleensä meillä on mahdollisuus korjata niitä virheitä. Ja verkkokursseilla tätä mahdollisuutta harvemmin on, eli me annettiin sen. Ja näin hän sitten hiljalleen etenee sinne tehtäväpaketin loppuun, palauttaa sen, näkee pisteet. Jos hän ei ole tyytyväinen, hän voi tehdä tämän paketin uudelleen heti tai myöhemmin. Hän voi tehdä sen niin monta kertaa, kun hän sen kokee itse tarpeelliseksi. Ja aina korkeimmat pisteet jää voimaan. Ei tarvitse miettiä, että en nyt ehtinytkään, jäi kesken, menetin pisteet. Eli mitään tämmöistä rangaistusta ei ollut. Ja kaikkihan tämä vaatii itseohjautuvuutta, ei me olla siellä tekemässä sitä hänen puolestaan. Ja sitten jos mietitään sitä empaattisuutta, niin tekniset haasteet oli se suurin ongelma. Meillä on ohjeistuksia, meillä on ohjevideoita, meillä on samat asiat kirjallisena materiaalina. Eli aina kun he menee eteenpäin, niin tulee ohjeet ja toivottavasti myöskin riittävät. Ja se, että me pyrittiin tekemään tämä oppimispolku saavutettavaksi. Loogisuushan sieltä tulee, kun ollaan matemaattisissa aineissa, niin suhteellisen helposti. Mutta yksi osa tätä oppimispolkua oli tosiaan se, että ammatillisen tason tehtävät avautuu vasta, kun se perusmatematiikka oli suoritettu hyväksytysti. Eli opiskelija oli tietoinen siitä, että sinne tulee lisää tehtäviä, mutta ei tullut myöskään sitä tunnetta, että apua, täällä on näin paljon tehtävää, eli kaikki ei näkynyt kerrasta. Ja empaattisuutta on ymmärtää, että on toisten ongelmia. Kaikilla on aina jossain tilanteessa ongelmia ajan kanssa, eli tehtäväpaketteja pystyy tekemään niin kauan kuin itse tarvetta vaatii. Meillä oli muutamia aikarajoitettuja tehtävätenttejä syystä, että me haluttiin tehdä harjoituttaa sitä paineen tunnetta, mutta suurin osa on sellaisia, että niitä pystyy tekemään tänään vähän ja jatkaa vaikka huomenna. Mutta empaattisuutta on myöskin ymmärtää tämä kielisyys. Eli kun meidän yhtenä kohderyhmänä oli maahanmuuttajat, ei me voida olettaa, että kaikki osaa suomea niin hyvin, että ne pystyisi sen tekemään. Joten meillä oli se englannin kieli siellä toisena. Jokainen pystyy lennosta vaihtamaan kieltä, eli tavallaan pystyy samaan aikaan harjoittelemaan suomen kieltä tai suomalainen pystyy harjoittelemaan englannin kieltä. Eli tehtävät materiaalit vaihtu ihan lennosta, kun vaihto vaan Moodlessa kieltä. Ja että me annettiin mahdollisuus korjata niitä virheitä, koska mitähän nyt tapahtui, ei sille minkään maha. Ja kaikki palaute on tietoisesti kirjoitettu kannustavan. Ei sinne, että jos tehtävä oli oikein ja tullut vaan, että vastaus on oikein, sinne tuli jotain, että mahtavaa, hienoa, osasit tämän. Tai jos se meni väärin, niin annettiin kannustavaa, että hei, että nyt ei ihan mennyt, mutta yritä uudelleen, älä lannistu, milloin mitäkin. Mutta siis joka tapauksessa niin, että se pyrki kannustamaan eteenpäin. Ja tämä empaattisuus on siinä mielessä tärkeä, että se tukee kuulumisen tunnetta, joka on todistetusti vahvempi koulutuksen jatkamisen ennustaja kuin arvosanat. Kiitoksia. Nyt voitaisiin siirtää puheenvuoro
Jarkko Hulmeelle Ouluun. Joo, tervetuloa minunkin puolestani. Nyt laitoin näytön jaon päälle, joko se teille päivittyy. Kyllä näkyy. Joo, hyvä. Tuossa Päivi puhuikin noista interaktiivisista tehtävistä ja sitten siitä tukiverkostosta. Nyt jokainen meistä nyt on jo tätä tekoälyseurantaakin jonkun verran tehnyt, niin pikkuhiljaa ollaan niin oksattu, ne kielimallit on kehittynyt aika paljon niin kuin viimeisetkin alkaa hoksaamaan, että semmoisia niin kuin AI-proof olevia tehtäväkonsepteja, niin niitä ei oikeastaan enää ole. Eli semmoisia ei kannata lähteä edes suunnittelemaan, koska ne kaikki tulee ratkeamaan tekoälyn avulla. Ja se oli sitten hiukan mietinnän kohteena, että vaikka tehtävät on perustavaa laatua olevia, niin opiskelijat varmasti käyttää sitä ja me ei voida kieltää sitä, eikä me voida vaatia sen käyttämättä jättämistä, koska se on täysin absurdi ajatus, että me sitä yritettäisiin ajatella. Ja yksi asia, mikä niin kuin on hyvä hoksata, että tekoälyllähän ei ole suoraa pääsyä virtuaalisiin oppimisympäristöihin. Se ei suoraan pystyisi niitä tehtäviä siellä tekemään. Eli se opiskelija kyllä pystyy kopioimaan sen tehtävän ja sitten siirtämään sen vastauksia sinne. Ja siitä se lähti sitten se idea, että entäs jos me pystyttäisiin tukemaan sitä palautteenantoa niin, että lisätään tehtäviä interaktiivisuutta ja katsotaan, mihin se johtaa ja sitten samalla niin kuin pystytään ehkä sitä palautetta sitten kehittämään. Ja siitä lähti sitten yksi keskeinen kehityssarka sitten tässä meidän työssä, tässä hankkeessa. Ja siitä me käytiinkin sitten Nashvillessä tuolla Tennesseeissä esittelemässä sitten tätä meidän saavutuksia. Ja tästä niin kuin muutama sana. Ja ensiksi otetaan niin kuin lähtökohdaksi se, että nyt kun mietit tästä kohderyhmää, tai vaikka nyt ei olisikaan se meidän kohderyhmä, vaan yleisesti jos verkko-opintojakso, niin sosiaalinen tukiverkosto voi olla aika vähäinen. Ja sitten toinen asia, mikä puuttuu, opettajan tuki. Ja näihin pyrittiin sitten tällä interaktiivisuudella sitten haasteeseen vastaamaan. Ja sitten isompia ongelmia nykyaikana on tuo pintaoppiminen ja kognitiivinen ylikuormitus. Aina kun tehdään tehtäviä, siinä on kännykät ja muut härpäkkeet ne pöydällä ja toisella ruudulla saattaa pyöriä videoita ja muuta. Ja se keskittyminen on vaikeampaa. Ja sitten verkko-oppimisen näkökulmasta niin oli ajatus, että jos me oikeasti voitaisiin niin kuin pehmentää sitä oppimiskokemusta ja tähän sitten oli noita Päivin mainitsemia itseopiskelumateriaalien tekoa ja sitten ohjeistuksen kehittämistä. Ja se keskeisin asia nimenomaan oli meillä tässä interaktiivisessa tehtävissä tuon palautteen annon monipuolistaminen ja sitten saada opiskelijat ajattelemaan, että mikä tässä menee väärin ja miten mä pystyn tätä korjaamaan. Ja me ajateltiin, että nämä 6 E:tä täällä, mitä on niin kuin englanniksi tuossa nyt on, niin ne on semmoista toimintaa, mitä niin kuin normaalissa luokkaympäristössä pystytään opettajajohtoisesti tai tuutorijohtoisesti tai kuka siinä sitä opetustoimintaa johtaakin. Eli se, kenellä on enempi kokemusta, pystyy näyttämään, kertomaan, laventamaan asioita, avaamaan käsitteitä, mutta verkkokurssissa ei. Ja sitten, kun me mietitään tätä prosessia ja verkko-opiskelua, niin se palautteen ja sen ongelmakohtien näkeminen pitäisi olla sellaista, että sitä palautetta saa oikealla tehtävätasolla, sellaisessa muodossa, että se palvelee näitä itsesäätelytaitoja ja henkilökohtaistasinkin pitäisi olla, ja sitten se pitäisi olla vielä oikea-aikaista. Ja nyt se innovaatio tässä sitten oli, että me hoksattiin, että me voidaan jakaa näitä interaktiivisia tehtäviä
sen perusteella, että minkälaista toimintaa me toivotaan, että se opiskelija sen tehtävän kautta lähtee tekemään. Ja niitä nyt oli sitten muutamia luokkia, 5-6 luokkaa, mitä tässä näkyy, mutta ne ei ole tässä esityksessä kaikkein tärkeä, kunhan on vaan ajatus siitä, että siihen kiinnitettiin huomiota. Ja tässä nyt on pari esimerkkiä sitten, että millä tavalla se sama tehtävä voi näyttäytyä ihan toisella tavalla. Eli jos oli vaikka toisen asteen yhtälön ratkaisu, niin meillä oli mahdollista tehdä sellainen vaihetta jo tuleva tarkistusmetodi, jolloin me tavallaan pystyttiin katsomaan sitä opiskelijaprofessia. Ja sitten jos me ajateltiin taas käsitteellistä oppimista ja asiaan niin kuin tutustumista, niin jokainen ihminen hän pystyy aika vaatimattomistakin lähtökohdista etenemään niin, että hän osaa laittaa asioita oikeaan järjestykseen ilman, että hän ihan täysin tarkkaan tietää, mitä siellä tapahtuu, mutta hän pystyy päättelemään, mitkä ne oikeat järjestykset on sen väitteiden vaikeustason mukaan. Ja siinä ajatusmallina meillä oli tämä toisen tyyppinen tehtävä, eli oli ajatus, että toiselle sarakkeeseen tulisi se matemaattinen esitys ja toiseen tulisi sitten sanallistettu versio, ja näin ajateltiin, että täältä alapuolelta siirrettäisiin näitä objekteja aina oikeaan paikkaan ohjeen mukaan, ja sitten näin saataisiin niin yleiskuva siitä, että mitä ollaan tekemässä, ilman että ollaan edes varsinaisesti koko tehtävää vielä tehty. Ja tässä oli sellainen kehityskaari, että kun saatiin tämä toimimaan, niin sitten todettiin, että no, jos on ohjeet lukenut huonosti, niin todennäköisesti yrittää ohjeen vastaisesti toimia. Eli jos opiskelija yritti tänne vasemmalle puolelle, vihreälle alueelle siirtää esimerkiksi tuota tekstiä, niin sitten samanaikaisesti heti tuli sitten ilmoitus, että tänne puolelle tätä ei voi siirtää, että siirrä toiselle puolelle. Eli se palaute kytkettiin toisissa tapauksissa jopa tuohon toimintaan. Ihan näin interaktiivisesti. Sitten kun opetushenkilöstö siinä aika paljon on kuulolla, niin jokainen tietää sen, että aina tietyissä kohdissa on hyvin hankala tietää, että miten niitä tehtäviä arvioidaan ja miten osaamista mitataan. Niin me kehitettiin tällainen vihjematriisi, ja se toimi sillä tavalla, että annettiin tässä yläpuolella ohjeet, että nyt jos et osaa tuota annettua tehtävää sitten suoraan laskea, niin sulla on mahdollista saada sitten vihjeitä siirtämällä tätä pallukkaa aina tänne solmupisteisiin. Eli riippuen siitä, oliko vaaka-akselilla nyt sitten vaikka käytännön vihjeet tai sitten pystyakselilla nuo teoriavihjeet, niin opiskelija pystyi tavallaan sitten itse vaikuttamaan siihen, että minkälaista palautetta hän tehtävästä tai niin kuin ohjeistusta haluaa. Ja välttämättä sitä ei tarvinnut käyttää ollenkaan, jos osasi sen tehtävän. Ja toinen tapa sitten, että tuoda tätä interaktiivisuutta lisää, oli se, että jos me katsotaan tuossa näkyvää todennäköisyyslaskennan tehtävää, niin se nyt on hyvin usein pisteestettävä niin, että se on joku melkein nolla tai täydet, koska näitä väliportaita ei oikeastaan ole. Ja silloin kehitettiin sitten tämmöinen kaksiulotteinen malli tuohon, että tähän voisi sitten klikata halutessaan nuo oikean alueen ja sen jälkeen antaa vastauksen, ja pisteytys tulisi sitten hiukan pehmennettynä sen mukaan, että jos vastaus on väärin, mutta alue on oikein, niin silloin voisi ajatella, että siellä on oikeita ajatusmalleja sitten kasassa. Ja sitten me tutkittiin sellaista asiaa, että onko näillä interaktiivisen tehtävän muodoilla vaikutusta siihen, että miten ne opiskelijat kokee nämä interaktiiviset tehtävät. Ja itse asiassa näitä kahta tyyppistä tehtävää niin testattiin eri opiskelijaryhmillä. Ja nyt jos me mietitään tämmöistä verkkokurssia,
niin on hyvin hankalaa saada palautetta muuta kuin jälkikäteen. Ja sen tähden me tehtiin semmoinen pienimuotoinen simulaatio, että meidän omia opiskelijoita testasi noita tehtäviä ja sitten heti kysyttiin tehtävien ratkaisuja perään, että no miltä nyt tuntui. Eli heti otettiin haastattelu perään ilman, että opiskelijat poistu paikalta. Se oli ainut tapa saada reaaliaikaista informaatiota siihen, että miten opiskelijat koki nämä tehtävät ennen kuin he on edes tutustunut tämän kaltaiseen tehtävämekanismiin. Ja seuraavasen tästä sitten muutama sananen. Eli kysyttiin ensimmäisessä tutkimuskysymyksessä, että oliko näissä menestyksessä eroa, ja toisessa sitten, että no kumpaa ne opiskelijat piti sitten mielekkäämpänä. Ja tulokset on mielenkiintoisia. Eli meillä oli 2 ryhmää, ryhmät 1 ja ryhmät 2, jotka teki no edellä mainitut tehtävät, kumpikin teki 1 tehtävä, ja sitten ryhmä 3 teki nuo tehtävät perään jälkeen. Ja nyt nuo pisteytys hiukan skaala oli eri, mutta vaikka ne skaalattaisiin samalle tasolle, niin nuo tulokset on siinä mielessä ristiin meneviä, että ainoa järkevä indikaattori tässä on katsoa sitä, että kuinka moni opiskelijoista sai täydet pisteet. Ja jos katsoo sitten näitä tuloksia, niin nämähän on täysin päinvastaiset. Ja tämä oli mielenkiintoista, koska todennäköisesti se kuvaa sitä todellistakin tilannetta aika paljon. Eli se interaktiivinen tehtävä tai mikä tahansa tehtävä siellä on, niin siihen ei välttämättä ole yhtä ja oikeaa tapaa esittää ja kokeilla. Ja sitten kun kysyttiin hiukan avoimiakin palautteita, niin opiskelijat totesivat, että ei tuon tyyppiset tehtävät kaikkiin toimi ja ei toimikaan, se on ihan selvä. Ja sen takia niitä interaktiivisia tehtäviä luokkakin on niin monta. Mutta se oli sellaista informaatiota, joka me saatiin ainoastaan sen pienen simulaatiokokeen avulla. Eli me ei oltaisi koskaan saatu sitä sen verkkokurssin kyselyn jälkikäteisperusteella selville. Eli sitä haluttiin tuossa selvittää. Ja no, tuo tutkimuspistys tulos ei ole yllättävä siinä mielessä, että jos opiskelijalta kysyy, että onko se perinteinen tehtävä vai interaktiivinen tehtävä helpompi, no nuo tehtävät oli sellaisia, että nopeammin saa vastauksen sai klikkailemalla, niin totta kai ne sitä tykkäsi, mutta ylipäätään kun heitä haastateltiin, niin he pitivät noita tehtävätyyppisiä ratkaisuja hyvänä. Ja sitten tuosta vihjemateriaalityyppisestä ratkaisusta he totesivat, että vaikeampiin tehtäviin se olisi ihan mallikas ratkaisu kokeilla. Semmoiset sitten mahdollisesti tulevaisuudessa toimisi. Näin, tässäpä nämä interaktiivisten tehtävien henkimaailma-asiat. Oletko, Henry, sinä jo siellä valmiina? Kyllä joo. Kiitos Jarkko. Lähdetään seuraavaksi katsoa vähän sitten konkreettisemmin, että mitä ollaan tehty. Eli näytän noita tehtäviä, mistä ollaan tuossa paljon kuultu. Ja myös käydään katsomassa vähän, minkälaisia videoita ollaan tehty ja niin eteenpäin. Eli hieman tästä teknisestä toteutuksesta. Ja tekninen toteutus oli melko monivaiheinen ja kurssialusta on semmoinen, että se toimii sekä suomen että englannin kielellä, kuten edellä mainittiin. Ja tosiaan kaikki, jopa valikot ja tehtävät ja ihan kaikki sopeutuu siihen opiskelijan valitsemaan kieleen. Että aivan konkreettisesti, jos mennään tuonne kurssialustalle ja opiskelija valitsee sitten sen oman kielensä, niin kaikki valikot ja materiaalit adaptoituu suoraan valitsemaan kieleen. Ja sieltä sitten
vaikka prosenttilaskuissa. Täällä on GeoGebra-kirja, avautuu tästä ja se on linkitetty sitten sillä tavalla, että täällä tulee nimenomaan tämä englanninkielinen materiaali opiskelijalle näkyviin. Tehtävät samalla tavalla. Opiskelija lähtee tekemään tehtäviä ja näkee ne sitten täältä englannin kielellä. Ja tietenkin kaikki palaute ja muukin sopeutuu sitten opiskelijan valitsemaan kieleen. Sitten hieman tästä interaktiivisten tehtävien teknisestä toteutuksesta. Eli jos lähdetään rakentamaan sitä polkua, että miten interaktiivinen tehtävä saadaan toimimaan tuolla korkeakoulujen Moodle-alustoilla, niin ensin pitää pystyä rakentamaan tämmöinen tavallinen Stack-tehtävä. Eli Stack on se järjestelmä, jonne tehdään Moodlen sisällä matemaattisia tehtäviä, ja sen avulla saadaan sitten automatisoitua palautteen anto ja arviointi. Ja tässä meillä on esimerkki ihan yksinkertaisesta Stack-tehtävästä, että mä hieman kerron siitä. Eli tässä tehtävässä on annettu alkuarvoja, ja nämä alkuarvot saadaan satunnaistettua, että jokaiselle opiskelijalle tulee eri alkuarvot, ja vastaus merkitään sitten tähän laatikkoon. Ja tämän tehtävän ohjelmointiprosessi on tämän näköinen, eli siellä määritellään muuttujia ja sitten sen perusteella saadaan ratkaisu. Eli tämmöinen syntaksi on täällä Stack-järjestelmän sisällä, ja tänne sitten tulee kaikki palautteenanto ja muut asiat ohjelmoidaan tämän näköisen käyttöikkunan avulla. Ja jos haluaa lisätietoa tästä itse Stack-järjestelmästä, niin se on ihan avoimen lähdekoodin työkalu, niin kuin kaikki nämä, mitä ollaan tässä teknisessä toteutuksessa käytetty. Eli nämä työkalut on kaikille vapaassa käytössä, ja tällä sivulla sitten voi tutustua tarkemmin tämän videon avulla, että mikä tämä Stack-systeemi sitten oikein on, jos haluaa siihen sen perehtyä sen tarkemmin. Ja täällä Stackin taustalla pyörii semmoinen matemaattinen ohjelmisto, joka on myöskin avoimen lähdekoodin, totta kai. Se on tämmöinen kuin Maxima, ja tätä Maxima-syntaksia pitäisi sitten osata hallita hieman siinä ohjelmointivaiheessa. Ja tässä on Maximan dokumentaatio, ja kuten huomaatte, tämä on aika pitkä, että täällä on sitten voi katsoa esimerkkiä, että millä tavalla tämä Maxima-syntaksi toimii, ja täällä on vaikka kuinka paljon matematiikkaan liittyvää asiaa. No sitten, miten saadaan interaktiivisuutta tuohon Stack-tehtävään, eli sellaisia elementtejä, että voidaan vaikka hiirellä, klikkailla ja kokeilla, niin sitten tähän Stack-järjestelmään voidaan yhdistää tämmöinen JavaScriptillä toimiva lisäosa kuin JSX Craft, ja sitten sen jälkeen pystytään luomaan esimerkiksi tämän näköisiä tehtäviä, eli näitäkin lausekkeita voi tässä satunnaistaa, jos haluaa, ja tämä toimii sitten hiirellä, eli täällä on ohjeet, eli täällä on tehtävän anto, joko se nyt voi laittaa tänne ylös tai alas, mihin haluaa, mutta huomaatte, että täällä ei ole mitään sellaista kenttää,
esittää, mihin vastaus kirjoitettaisiin esimerkiksi numerona. Eli nyt automaattinen tarkastus perustuu ihan siihen, että minkä rivin opiskelija on täältä klikannut punaiseksi. Ja tännekin saa sitten tämmöisiä interaktiivisia huomiokenttiä, jos haluaa tämmöisiä käyttää. Ja järjestelmä antaa palautteen tosiaan ihan suoraan tulkitsemalla täältä, että mikä rivi on klikattu punaiseksi. Ja tietenkin tässäkin ohjelmoinnissa se ei ole ihan yksiselitteinen, vaan tässä pitää sitten huomioida esimerkiksi, että jos opiskelija klikkaa jotain muuta riviä, niin se edellinen rivin punaisuus poistuu, ettei täältä kaikki klikkaudu punaiseksi. Ja tämmöistä logiikkaa pitää miettiä siinä ohjelmoinnissa tuolla taustalla. Ja tämmöisessä kysymyksessä sitten huomaatte, että tämä ohjelmointi tässä hieman sitten menee monimutkaisemmaksi, kun sinne tuodaan toi JavaScriptillä tämä interaktiivinen puoli ja sitten tulee hieman erilaista. Ja täällä käytetään JSX-Craftia ja se yhdistetään tuohon Stack-systeemiin. Tässä oli sitten tämä tehtävä, mitä Jarkkokin jo tuossa esitteli, eli tänne voi opiskelija klikkailla näitä ruutuja ja tarkastus menee automaattisesti sitten sen perusteella, että tehtävän anto on yläpuolella ja opiskelija klikkailee täältä tietyn alueen. Nämä on aika monipuolisia, mitä tällä interaktiivisuudella saadaan toteutettua ja käsitteellisessä asianymmärryksessä nämä on erityisen hyviä, kun ei välttämättä tarvitse tehdä sitä matemaattista mekaanista suoritusta, vaan pitää ymmärtää sen ilmiön taustat. Esimerkiksi prosentti ja tämmöinen taulukkomuodosta pitää tämmöiset histogrammit luoda ja täällä voidaan hiirellä liikutella tätä palkin korkeutta ja sitten pohtia, että miten eri prosentit vaikuttaa näiden pylväiden korkeuksiin. Samaa voidaan koordinaatistossa toteuttaa, eli voidaan jopa luoda tämmöisiä tutkivia rakenteita, että opiskelijalle voidaan antaa eteensä tämmöinen tehtävä, mitä ei edes tarkasteta, vaan kerrotaan, että sanotaan, että täällä on tämä liikkuva piste ja nähdään pisteen koordinaatit, kun mennään hiirellä sen päälle, niin tämmöisen avulla opiskelija pystyy tutustumaan itse tähän koordinaatistoon ja hoksaamaan itse, että miten tämä koordinaatisto liittyy näihin X- ja Y-akseliin. Ja sitten sen jälkeen lähtee suoraan itsenäisesti kokeilemaan seuraavia tehtäviä, missä kahta pistettä pitää liikuttaa oikeisiin kohtiin tässä koordinaatistosysteemissä. Tämmöinen tehtävä esiteltiin yhdessä konferenssissa, joka menee sitten fysiikan puolelle. Eli meillä on annettu alkutilanne tällaisessa muodossa, että on ihan auto X-akselilla, on annettu nopeus ja alkupaikka, ja tämän tilanteen tulkinta pitää viedä graafiseen malliin. Ja ohjeet on sitten annettu tarkemmin tuolla alussa. Eli opiskelijan pitää täältä osata valita oikea alkupaikka ja sitten tämän kulmakertoimen avulla määritellä toi kulmakerroin kertoo sitten tämän auton nopeuden. Ja täällä on myös tämmöisiä nuolen kärkiä, missä on sitten interaktiivisia ohjeita opiskelijalle, että jos ei kerta kaikkiaan
videoiden ja GeoGebra-kirjojen jälkeen ihan ole perillä siitä, että mitä nämä akselit tarkoittaa, niin täältä saa interaktiivisesti ohjeita ja myöskin näistä pisteistä, kun menee hiirellä tänne päälle. Ja tehtävän tarkastus tapahtuu suoraan siitä, että miten nämä pisteet on laitettu tänne koordinaatistoon. Jos haluaa lisätietoja tästä interaktiivisuudesta, niin se on tosiaan tämä JSX Craft, avoimen lähdekoodin JavaScript, tämmöinen interaktiivinen työkalu. Täältä voi sitten käydä katsomassa vaikka esimerkkejä, ja esimerkkeissä on esitelty myöskin koodi sille, että millä tavalla näitä tehtäviä on tehty. Eli täältä voidaan katsoa vaikka joku esimerkki auki, ja tänne voi myös laittaa tämmöisiä kaikenlaista muutakin interaktiivisuutta, että liukukytkimiä ja muita. Tässä on sitten annettu ihan toi valmis koodi tolle tehtävälle, niin onhan siinä, niin kuin huomaatte, niin jonkin verran tekemistä ja vaatii hieman enemmän työtä sitten tietenkin. Hyvä. Sitten päästään tänne video-osuuteen, eli käydään katsomassa vähän tuolta hankkeen julkiselta YouTube-kanavalta, että mitä sieltä löytyy. Se on tämän näköinen. Ja täällä on sitten meidän kaikki videot, jokainen video on 2 kielellä, ja näissä on tekstitykset ja sitten myös audio siellä, se selitys taustalla. Nämä on ihan vapaassa julkisessa käytössä sitten, että jos haluaa tämmöisiä asioita käyttää siellä kurssillaan, niin tästä voisi muutama ihan esimerkiksi katsoa, että liittyy. Tässä ollaan tehty liikkeelle tehty ihan mutta mittauksia nopeampaa. ja Valkoinen mittaukset on viety koordinaatistoon. Ensin tietenkin data, siitä tehty tämmöinen taulukko, ja sen jälkeen tulee tämä animoitu video, missä opettaja selittää täällä taustalla, ja tekstitykset saa päälle täältä, ja sitten jos on englanninkielinen video, niin sitten saa englanninkieliset tekstitykset. Ja katsotaanpas hieman, mitä tässä tapahtuu. Pidetään tähän samaan koordinaatistoon uudet mittauspisteet nopeammasta kävelystä sinisellä, ja kun sinisiin pisteisiin Nyt siellä kukaan ei kuule tätä audioa siellä taustalla, mutta opettaja koko ajan selittää, että mitä tässä tapahtuu, ja sen jälkeen lasketaan kulmakertoimia, ja täällä on näppärästi animoitu kaikki nämä pisteet, että miten sijoitukset tulee sitten oikeille paikoilleen tänne kaavoon. ja nimittäjään tulee ajanmuutos. Ja tästä kun sievennetään laskua, Näin, ja sitten tietenkin loppupäässä tulee muitakin asioita, mutta siinä perusidea. Ja tämmöisen animoidun videon rakentelu ei ole kans niin yksiselitteistä, mutta siinä on käytössä myös avoimen lähdekoodin tämmöinen Python-kirjasto. Ennen kuin mennään siihen Python-kirjastoon, niin voisin näyttää vielä esimerkiksi toisen asteen yhtälön ratkaisemisen videosta vähän esimerkkiä. Elikkä hypätään vaikka suoraan tonne, missä on sitten toisen asteen yhtälön oikea muoto esitelty, ja voidaan värikoodeilla näyttää, että tulee tosi havainnollisesti näkyviin se, että mikä tarkoittaa mitäkin. Ja sen jälkeen animoidusti lähdetään tässä liikkeelle. Eli esitellään toi toisen asteen yhtälön
ratkaisukaava ja sitten lähdetään sijoittaa noita värikoodattuja numeroita oikeille paikoilleen tähän kaavaan. Sen takia tässä nyt ei näyttää siltä, että ei mitään tapahdu, mutta opettaja siellä taustalla vähän vielä selittää tätä asiaa ennen kuin tulee seuraava vaihe. Ja nyt alkaa sitten itse asiassa nämä sijoitukset. Ja nämä videot on toteutettu tämmöisellä Python-kirjastolla kuin Manim. Ja tässä on se Manimin dokumentaatio ja täältä voi jokainen halutessaan käydä katsomassa, että mitä tällä Manimilla voi tehdä. Ja täällä on yksinkertaisia esimerkkejä sitten näistä koodeista, minkälaisia animointeja, kaikenlaisia tällä voi sitten tehdä. Videot on linkitetty tänne suoraan oppimisalustalle esimerkiksi sillä tavalla, että laskimen käytöstä. No ensinnäkin hankkeen yksi tuotos oli myös tämmöinen interaktiivinen laskin, joka avautuu opiskelijalle suoraan tähän selaimeen omaan ikkunaan. Niin tätä sitten on helppo käyttää, ei tarvitse huolehtia siitä, että tarviiko joku laskin esimerkiksi ostaa. Videot on suoraan sitten laskimeen liittyvät videot esimerkiksi täällä upotettu tänne tehtävärakenteeseen. Ja nyt mulla näkyy suoraan kaikki englanniksi, koska täällä on kielivalinta englanniksi. Ja esimerkiksi, katsotaanpas tosta videoa, eli tästä napista saa videon auki. Ja se linkittyy suoraan siihen oikean kielen videoon YouTubessa. Ja täältä sitten opiskelija voi katsoa sitä samaa videoa ja laittaa tekstityksiä ja edetä. Täällä on esimerkkejä siitä, että miten laskinta käytetään. Then the square root of 9. Pi is obtained from here. Ja sitä rataa tuosta saa videon piiloon ja sitten kun sitä klikkaa uudestaan, niin palautuu toi sama kohta tuosta opiskelijalle. Ja noiden videoiden tekeminen on aika pitkä prosessi, eli siinä on monta vaihetta. Ensin rakennettiin tuommoinen editointipohja, missä on hankkeen mukainen värimaailma ja teema. Sitten tehdään sisällön suunnittelu. Se pitää aika huolella tehdä ennen kuin lähdetään koodaamaan tehtävää, että se on pedagogisesti järkevä. Sitten video koodataan Pythonilla, debugataan ja koitetaan saada siitä laadukkaa hieno. Toteutetaan ääniraita suomeksi ja englanniksi, editoidaan, kaikki ääni kohdistetaan oikeisiin kohtiin, luodaan tekstitykset. Video renderöidään 4K-laadulla, eli se on videot YouTubessa hyvälaatuisia. Ladataan ne tuonne hankkeen YouTube-kanavalle. Sitten piti koodata toi videopainike ja sinne vähän miettiä logiikkaa, että se painike toimii oikein ja linkittää oikeinkielisen videon oikealle paikalleen. Ja semmonen prosessi. Toi Manim-koodi kirjoitetaan tosiaan, siihen pitää, jos haluaa, niin perehtyä edelliseltä sivulta, mitä näytin sieltä Manimin dokumentaatiosta. Kaikki nämä googlettamallakin löytyy helposti, kun kirjoittaa vaan, että Manim documentation esimerkiksi. Ja se Manim-koodi näyttää jotakuinkin tältä, että tässä on aika paljon asioita, mihin ei mennä sen tarkemmin, mutta ei tämä
sillä tavalla ihan kädenkäänteessä valmistui yksi video. Että sitten kun alkaa tällaisia tekemään, niin tietenkin Pythonin perusteet on hyvä, että on hallus ja sitten vielä pitää tutkia aika paljon Manimin dokumentaatiota, mitä kaikkia erikoispiirteitä siihen tiettyyn Python-kirjastoon liittyy.